oli aikoja sitten puhuva hevonen. Sen nimi oli Pekka. Se oli Suomen heppa. Eräänä aamuna isäntä lähti taas metsätöihin. Varoi jäätä. Pekka varoitti. Isäntä luuli jonkun pilailevan ja ei kuunnellut. Hän tipahti jäihin. Nyt piti Pekan lähteä hakemaan apua naapurista. Se huusi ja kutsui naapureita. Isäntä putosi järveen, Pekka kertoi. Nyt vasta isäntä uskoi, että se osasi puhua. Ja tälle hevoselle pystytettiin oma patsaskin. Pekka oli nyt tunnettu koko kylällä. Sen sisko, Mira, oli sille vihainen. Sekin olisi halunnut olla kuuluisa. Et ole puhuva, Pekka vastasi. Siksi. Sitten eräänä päivänä Mira putosi ansaan ja ei omin avuin päässyt ylös. Pekka tuli paikalle. Se kutsui isänsä Nitron ja emänsä Ullan paikalle. Onneksi Ulla oli niin pitkähäntäinen, että sen häntää pitkin voi kavuta ylös. Pian myös Ulla ja muu hevosperhe oli yhtä tunnettu kuin Pekka. Kateuskin hävisi. Pekka-niminen hevonen oli musta Suomen heppa, semmoinen joka oli nykyään työhevonen. Aikoinaan se oli ollut ravuri. Pekka inhosi ravaamista. Se ei ollut mikään orja. Lopulta Pekka kieltäytyi enää ravaamasta. Silloin isäntä ymmärsi, että sen ajat raveissa olivat ohi. Se vaihtoi ammattia. Pekka oli tullut vanhaksi. Sen poika Tuukka oli ihan normi. Se Pekka harmitti, mutta sen tytär, Viana, puhui. Pekka huomasi sen jo silloin, kun Viana oli varsa. Sinä puhut, se totesi. Niin puhunkin, Viana sanoi. Pekasta se oli upeaa, mutta varsan emä, Oosa, oli toista mieltä. Oosa ei pitänyt siitä. Sitten Viana myytiin. Pekka tuli isännälle kertomaan, että uusi koti oli huono. Viana palasi takaisin. Pekka oli hyvin säyseä. Sieti aika montaa eri juttua, mutta ei sitä, että muita haukuttiin. Kun jotain haukuttiin rasismisella sanalla, se suuttui. Pekka sai raivarin. Se otti ja suuttui, pisti rasistit nurkkaan. Siellä he saivat hävetä. Hyvä Pekka! Pekka asui maalla. Oli vuosi 1952. Se veti talvisin rekeä, kesäisin auraa. Tuolloin se oli 10-vuotias. Pekka huomasi, että isäntä oli tulossa sairaaksi. Et voi ihan hyvin, se sanoi. Isäntä oli jo tottunut hevosen puhekykyyn. Tämä pelasti isännän, jolla todettiin sydänvika. Ilman Pekkaa mies olisi kuollut ennen aikojaan. Pekka oli siskonsa Miran kanssa nähnyt jotain kamalaa. Riuku-nimistä hevosta kiusattiin, ja Riuku oli ruma nimi hevoselle. Kauhea! Pekka kauhistui nimeä. Ullasta se oli älytön. Pekka sanoikin, ettei noin rumaa nimeä anneta. Päätti ottaa selville, kuka sen antoi. Rangaisisi sitä. Pekka oli musta kuin yö. Se oli entinen ravuri. Se itse piti työtä ihmisten orjatyönä. Siksi Pekka ei halunnut ravata. Se ei sitä itseään haitannut. Mutta jotkin oli niin törkeitä, että pisti sen kiertoon. Se joutui sirkukseen, kun sen kasvattaja näki sen, hän osti sen. Pekka ilahtui. Pekka oli jo vanha. Sen poika Tuukka oli normaali, se ei puhunut. Vianasta se oli harmi. Pekan veli Felix uhosi sille. Se ei ollut hyvä. Ei ruunan kannattanut orille uhota. Lopulta Felix joutui luovuttamaan. Pekka oli voittaja, paras kaikista. Pekka oli jo tullut sokeaksi. Isäntä harjasi sitä. Viimeisen kerran hän vei sen traileriin. Auto vei Pekan johonkin, mitä me sanomme teurastamoksi. Kun Pekka tunnisti paikan, se pelästyi. Se lähti karkuun ja joukko eläimiä seurasi. Isäntä katui tekoaan ja Pekka eli onnellisena vielä puoli vuotta. Isäntä meinasi lopettaa sen, koska luuli sen kärsivän sokeuden takia.